Rouva sisäministeri, mä oon vuoden pakolaismies ja mä oon itsekin ehdokas Raisiossa. Tällainen kysymys, miksi pitää äänestää? Kaikki tässä maassa, moni luulee, että kaikki on hyvin, järjestelmä toimii hyvin, palvelujärjestelmä, kaikki menee hyvin. Miksi meidän pitää äänestää? Hauska tavata ensinnäkin, kiva nähdä ja paljon tsemppiä vaaleihin. Tässä suomalaisessa yhteiskunnassa moni asia on toki hyvin. Me ollaan järjestetty hyvinvointivaltio, jossa palvelut toimii, mutta meidän pitää pitää kiinni siitä, että ne palvelut toimii myös jatkossa. Ja sen takia tarvitaan vihreitä valtuutettuja kaikkialle Suomeen pitämään kiinni niistä hyvistä palveluista, mutta sen lisäksi on paljon palveluita, jotka ei toimi vielä. Esimerkiksi mielenterveyspalveluihin on monen vaikea päästä. Monen on vaikea löytää koulupaikkaa tai siellä kouluissa ei ehkä ole tarpeeksi aikaa niillä opettajilla olla lasten kanssa. Ja sen takia me halutaan vihreässä panostaa paljon koulutukseen enemmän. Ja sitten toisaalta kunnilla on tosi paljon valtaa tässä yhteiskunnassa. Me halutaan torjua ilmastonmuutosta ja luontokatoa nimenomaan täällä kuntatasolla. Ja jokainen meidän vihreä ehdokas myös tekee sitä työtä, että ilmastonmuutos otetaan tosissaan myös kunnissa. Vaikuttaako tämä pieni maan ilmastopolitiikka, vaikuttaako maailmaan? Se vaikuttaa itse asiassa sillä tavalla, että Suomi voi antaa esimerkkiä maailmalle. Nyt jo YK:n pääsihteeri on sanonut, että suomalainen hiilineutraaliustavoite on yksi kunnianhimoisimmista maailmanlaajuisesti. Ja suomalaiset yritykset voi hyötyä paljon siitä, kun meillä on osaavia ihmisiä, jotka tekee innovaatioita, uusia tuotteita, lähtee myymään niitä ulkomaille. Eli saadaan vientiin entistä enemmän tuotteita, suomalaista vientiä vetämään ja niitä ilmastonmuutoksen torjunnan ratkaisuja, vaikkapa ilmalämpöpumppuja ja muita, niin se on mahdollisuus meidän teollisuudelle myös. Kiitos. Miksi äänestää meitä, vihreitä? Miksi meitä? Vihreät on se porukka, joka on myös vaalien välillä vihreä. Eli ei vaan silloin, kun pidetään juhlapuheita tai kampanjoidaan toreilla, vaan me ollaan tekemässä kaikkea tätä työtä, torjumassa ilmastonmuutosta, panostamassa koulutukseen ja mielenterveyspalveluihin ja suojelemassa lähiluontoa. Kaikkia näitä me edistetään kaikissa kunnissa, joissa meidän ihmisiä on. Arvot on kohdallaan. Kiitos. Entä me uussuomalaiset? Mä en kutsu itseään maahanmuuttaneita tai maahanmuuttaja. Mä oon uussuomalainen. Vaikuttaako kuntapolitiikkaa meidän elämään? Eli koko maan valtakunnan politiikka, kumpi on vaikuttaa meidän elämään? No oikeastaan kaikki politiikka vaikuttaa kaikkien ihmisten elämään. Ja se, mitä tapahtuu kunnissa tässä ihan meidän ympärillä, miten meidän pyöräväylät toimii, miten kaupungissa pääsee liikkumaan muutenkin kuin vain sillä yksityisautolla esimerkiksi, millaisia kouluja täällä on, millaista varhaiskasvatusta täällä on. Nämä kaikki kysymykset ratkotaan täällä lähellä, täällä kunnissa. Totta kai sitten valtion tasolla on paljon merkitystä myös sille, että miten ylipäätään tehdään vaikka kotouttamispolitiikkaa, millaista kielikoulutusta meillä on. Niillä on väliä sekä valtion tasolla että täällä kuntatasolla ja sillä on väliä, että meillä ihan jokainen ihminen pääsisi kiinni työelämään. Tai vaikka sillä, että monista perheistä uskallettaisiin viedä lapsi sinne varhaiskasvatukseen, koska siellä on niitä ammattilaisia, jotka on käynyt pitkän koulutusuran ja he pystyvät tukemaan lapsia myös ehkä yhteiskunnassa, jossa puhutaan muuten omaa tai eri kieltä kuin vaikka siellä kodissa, mitä äidinkielenä puhutaan. Eli on paljon paikkoja, missä on kyllä vaikutuksia ihan jokaisen elämään. Rouva Maria Ohisalo, kiitos kaikista ja toivotan hyvää menestystä meille vihreille. Kyllä, näin tehdään. Kiitos. Muistakaa äänestää. Kiitos. Hei hei, kiitos. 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 Tsemppiä kovasti.